se on Toukka täällä tosiaan ja taas toi aloitus. Se on Toukka täällä, se on Toukka täällä tosiaan ja mä oon nyt siis tehnyt ton jo 2 kertaa putkeen. Nyt ja sitten, niin oliko se viime videossa? Joo, mä teen nyt uuden nettipelivideon. Mä en tiedä miksi, mutta mä haluan niin tehdä sitä. Ja nyt mä tiedän, että jos mun isi antaa mulle luvan käyttää sen tietokonetta, kun mä oon siellä, niin mä voin kuvata. Sillä jos mä lataan siihen, jos mä saan luvan, niin ladata mun kuvausohjelma siihen, mä voin kuvata Minecraftia. Ja mä tiedän, että te haluatte sitä, mutta jos mä en saa siihen lupaa, niin mä en voi tehdä sitä harmillisesti. Mutta kuten näette, mulla on uusi tukkatyyli. Mä leikkasin, tai mun äiti leikkasi sen, niin oliks se, eilen. Niin, että älkää ihmetelkö näitä tässä. Ne on vähän lyhyet tällä kertaa. Niin. Ja tästä lähtien tulee varmaan olemaankin tämmöinen tukka. Ei pitäisi haitata. Mut joo, eiköhän me aloiteta pelaamaan tätä peliä. Tai no, peliä. Me nyt otetaan täältä joku peli. Samalla tyylillä mitä viimeksi. Elikkä eiköhän me nyt sitten aleta pelaamaan. Mä laitan tässä silmät kiinni ja sitten aloitetaan. Tai Kitchiland. Okei. Minkäköhänlainen Kitchiland on? Jos tää on joku hirveän nopeasti klikkailupeli, niin vitsi te tuutte niin kärsimään. Koska tässä mulla on niin sisäänrakennettu mikrofoni. Ja nyt vitsi nää äänet. Mihin tahansa. Saarioisten pizza Travellen lennättää joka viikko. Onks mä joskus pelannut tätä vai? Miksi mulla on 10 tähteä? Mä en tiedä, mutta mun hiiri glitchaa. Se ei halua tulla tonne. No, ei kai teitä haittaa. Mutta musta tuntuu, että mä oon joskus pelannut tätä. Ei, en mä oo. Level 1. Joo, okei. Elikkä tää on varmaan taas... Joo, tää on tämmönen klikkailuyhdistelypeli aika varmasti. Joo. Että te tuutte niin kärsimään. Toi menee tohon. Mä en nyt yhtään tiedä mitä täällä tapahtuu. Toi menee tohon mikä tää on. Sitten jos voiks nää yhdistää? Voi niistä tulee tommonen. Sitten tehdään tämmönen. Ja vitsi tää! Mitä tää peli tarkoittaa? Eikä! Ja sit kun me yhdistetään nää, niin sit tulee joku Indiana Jones varmaan. Mikä vitsi kissa? Miksi mun pitää pelata näitä? No, katsotaan jos tästä joskus tuleekin jotain. Mä en saa tätä harmillisesti, tätä ruutua näkyy kokonaan. Joo, totta. Mitä tää peli? Mikä? Tommonen. Kiditsi. Haluanko mä ostaa tämmösen? Okei, ehkä mä halusin. Okei, mä sain rahaa. Mennään tehdään näin ja sitten tehdään näin ja voi vitsi. Se kun voi vitsi nyt Mikä? Kitsi unlocked alapakata chiti. Kiitos. Okei, tännekin on tullut Agar.io. No sitä me ei pelata tällä kertaa, koska tää ei ole Agar.io episode. Ja se muuten se mun tiedotus, että niin se mun Agar.io video, mikä se nyt olikaan, se vähän erilainen Agar.io video,
lagi ihan törkeästi. Mun olisi ehkä pitänyt katsoa, että paljonko se lagii, kun mä tiesin, että se tulee lagimaan. Ihan törkeästi, kun mä tein sen videon, mutta typeränä en sitten mennyt katsomaan. Ja sitten se lagii ihan sairaasti. Että ei please mitään niin, vihakommentteja siitä, mutta ne. Anteeksi. Ai mä voin klikkailla näitä, mä voin klikkailla näitä, että näistä tulee vitsi rahaa. Keräsinkö mä just 3 tonnia vai oliks mulla oikeesti 3 tonnia? Mulla taisi olla jo 3 tonnia, koska en mä usko, että mä oikeesti 3 tonnia keräsin. Eli tää on vaan tämmönen kiva peli, missä yhdistellään tämmösiä tyyppejä. Okay. Mä yhdistän vielä yhden tommosen, niin katsotaan mitä siitä sit tulee. Sitten lopetetaan tää peli. Oho, kamera liikkuu. Tai no minä liikutin. Nyt se tapahtuu. Tehdään näin. Tehdään näin. Mitä vitsi? Mä arvasinks mä ton oikeesti, että sieltä jossain vaiheessa tulee joku vitsi Indiana Jones? Ei oo totta. Sit kun noi yhdistää, niin sieltä tulee joku jääkitsi varmaan. Jos mä muistan ton, niin joo. Mä oon kyllä varmasti pelannut tätä. Mutta joo. Joo. Meillä on 7039 rahaa tässä. Okei, mitä se mulle ehdottaa täältä? No, vitsi kun me ei voida ostaa sitä Indiana Jonesa. Mut joo, kuten mä sanoin, nyt vaihdetaan peliä. Mä en kestä enää tota. Vitsi te varmaan ärsyynnyitte tosta niin paljon. Eikä. Okei, nyt menetään toi Kitcheland tuolta pois. Ja tuo myös. No niin, sitten otetaan täältä. Susikättiin me ollaan pelattu. Overworld. Mikä se on? Siis mä en oo ikinä pelannut äskeistä mä ehkä olin Kitchelandia. Olin ehkä pelannut joskus. Mutta tätä mä en oo oikeesti pelannut. Se varmaan on. Overworld, onks tää? Bloodbath Aventy 2. Try survive in this hardcore zombie bloodbath. New game created. Okei, me pelataan mä en siis yhtään tiedä mitä mä teen. Choose your chapter. Mä oon toi tietenkin. Siis mitä vitsi? Overworld on tän pelin nimi. Ja vitsi mä en... onks tää joku... Level up? Mä sain level upin niinku heti kun mä... Mikä tää peli on? Randomizer. Okei, onks tää joku? Mikä tää on? Mitä? Chapter name. Vitsi. Toukka. Joo, multa loppuu taas kuvausaika. Mutta siis joo, ehkä tähän on ihan hyvä lopettaa, koska siis mä en tiedä yhtään mikä tää oli. Että joo, se oli tämmönen vähän lyhyt, koska 10 minuuttia. Mutta se olisi tältä erää. Moikka moi!
tykkäsitte, jos tykkäsitte, mutta oikeasti moi moi!